Iltapäivää. Olen Maria Perola. Hyvää päivää. Olen Heli Kopteri. Tämä on Tuupin Nuutitus-uutiset. Otamme pienen katsauksen nuutipukkien elämään Ahlaisissa. Nuutipukit vierailivat myös Ahlaisten nuorisotilalla. Kas metsämökin ikkunassa tonttu ulos kurkista, ja ne lokkaa laputtaa ja oven kolkuttaa. Auta, auta, pyydän sua, metsämies kuvani mua, sulle suojan tarjoan, siis kätes ojenna, siis kätes ojenna. Ahlaisten nuorisotilassa on nyt remontti. Teatterivaatteiden tilat uusitaan. Käymme kurkkaamassa, kun taituri Tatu näyttää, miten remontti etenee. Moro, mä oon taituri Tatu ja mä esittelen, milleen naula hakataan lautaan. Tämä ei ole vasara, vaan saha. Ja tämä ei ole naula, vaan ruuvi. Nauloja on eri pituisia, on isoja tai pieniä. Ja aina pitää olla turvavälineet, kun naulaa. Teatterivaatteet saadaan hyvään säilytystilaan. Ensi kesän Ahlaisten kesäteatteri esittää Hulapaloa. Ensi ilta on ensimmäinen 7. Ahlaisten Tuupin top 1 on Tallielämä. Top 2 on Tiedäksä se Ahlaisten Tuupi? No todellakin mä tiedän se. Tulevia tapahtumia. Ahlaisissa vietetään trullitapahtumaa laskiaistiistaina. Ja tiedäksä, että Tuupi-videoit on näytetty 17 eri maassa? Siinä kaikki tällä kertaa. Nähdään myöhemmin. Ensi kertaan. Iltaa. Saako nuutipukit laulaa? Saa. Vaarilla on saari, se oma saari on. Vaarilla on saari, se oma saari on. Ai ai vaaria, kaikilla ei ole saaria, mutta meidän vaarilla oma saari on. Kiitos. Jakakaa tää suklaa-asia. Kiitos, hyvää illan jatkoa. Kiitos.